alempaa kiinni. Joo, ei se kyllä. Lulla todella nopea startti äsken. Pystykö Heren vastaamaan? Ei. Markku alempaa kiinni. Setteri. Ylempää pöydällä. Alempaa. Korjaari rannin. Ready, go. Nyt lähtee Heren ujaa. Trap match. Strepans, eli pannaan hihnat käsiin. Ei enää kädet irtoilla. Niin Heikki samanlainen. Heränen pystyy paljon kovempaan vääntöön. Niin Heikki, sun on. 5 matsia on todella kova homma. Sormet väsyvät viimeisessä todella lujaa ja nyt jo toisessa ottelussa. Toisessa matsissa sormet irtoavat. Ote. Anna siilo, sentteliä tänne. Mä vedän. Martti. Kori. Koskee sua. Sentteli. Raahen Marko Luoto. Yleisö katsoo oikealle puolelle. No niin Heikki. Heikki painaa. Jotta. Heränen on saanut halua. Voittaja Heikki Heränen tulee ottelun mukaan voittaen. Voi vähisänen on. Nyt Raahen Marko Luoto vasemmalla puolen, Heränen Oulusta oikealla puolen, valkoinen paita. Avaa. Alempaa. Marko alempaa. Sentteri. Molemmat liikkuu, Marko on päin. Martti ja linja muuta. Marko alempaa. Ready, go. Voittaja Heränen Oulusta. Hän on ottelun voittaja. Alempaa, Marko. Voittaa tämän parin. Heikki koskee sua. Sentteri. Vielä. Heikki, anna sieltä tänne. Tiukka paikka mustapataisella Raahen Marko Luodolla. Ready, go. Mutta Luoto vie tämän. 2-2. Miesten viimeinen vääntö. Raahe Marko Luoto. Musta paita. Oulu Heikki Heränen. Valkoinen paita päällä. Kaivako sitä otetta. Tilanne 2-2. Sentteri liikkuu. Ville Mutikainen on todella tiukka tuomari. Arvostettu tuomari myös kansainvälisissä piireissä. Paina Heikki. Hei, ymmärrätkö sä tän sentterin tänne päin? Viessä kanssa, molemmat liikkuu. Artia. Ehkä vähän ylempääkin. Antaa siihen. Ready, go. Ja Luoto lähtee hyvin. Ja voittaja Marko Luoto. Raahen mamamies. Janne Jussila, Raahe, musta paita. Tää kaivaminen, tiedetään.
Ramaltako vielä hartialinja? Korjaa hartialinja. Mä puhun sulle. Hei, täällä on sitä haaste! Janneen päin. Janne koskee sua myös. Ready, go. Stop! Ja kuten näette, Lintamo, teidän mitalisti, on vasemmalla kädellä sarjansa hallinnut Suomen SM-kisoissa jo pitkään. Käy. Voiko uusi tulokas vuoden mukana ollut Raahen Janne Jussila. Otteluun vielä mukaan. Käy muulla. Ready, go. Hyvä Janne. Ja näin Lintamo vie jäätävällä vasurilla. Lintamo Vähäkyrö valkoinen paita, Jussila musta paita, Raahe. Vähän alempaa. Molemmat. Paketti kasaan, Janne. Ready, go. Stop. Ja näin vie Lintamo oman homman nimissä 3-0. Haluaako Jussila jatkaa vääntöjä? Jussila jatkaa vääntöjä. Hän haluaa, Jussila haluaa vielä Lintamon päänään ainakin kerran. Mielellään 2. Assialla on matemaattinen ihme suorastaan. Matemaattinen ihme suorastaan. 2 osasit laskea. Näkisin pieni. Mennään Janneen päin. Mennään vähän takaisin. Näkään olet innostunut. Vähän takaisin päin. Ready, go, up! Varoitus, varos lähtö. Lintamolle varoitus varaslähdöstä. Onko nyt Jussilan paikka iskeä? Ready, go. Ja näin. Lintamo vie. Lintamo hallitsee hommaa. 4-0. Vähäkyrön Olli Lintamolle. Ja viimeinen vääntö. Tämän parin viimeinen vääntö. Ready, go. Ja näin vie Olli Lintamo puhtaasti 5-0. Aplodit Olli Lintamolle.